Tavallaan tuolla vallille tällä hienosti pyörällä. Haettiin inkku tarhasta ja viedään se talliin. Nyt me aletaan hoitamaan inkku tarjaamaan ja tälleen. Mä lähdin nyt ratsastaa. Kamilla tulee kohta perästä kentälle. Ja meillä on tällainen hientää heijasti. Liiviä ekologiset ratsastusvarusteet. Ihan sairaan coolin värinen toi taivaanranta. Ratsastamasta. Ja ink meni missä hyvin, niin nyt me aletaan hoitaa pani pois. Ja annetaan ilta Ruotsille. Tai ruoan, sillä on tuollaista vellipuuroa. Poni hoidettu ja me lähdetään kotiin.